Tänään on vähän poikkeuksellinen Vanhan testamentin opetuskerta, nimittäin laululla on suuri sija tässä opetuksessa. Kaikeksi onneksi en aio itse laulaa, vaan ajattelin esitellä tämmöisen yhden levyn, joka on joku Debi-niminen taiteilija. Hänessä on Vapaus. Ja tämä levy on minulle läheisen sukulaisen tekemä, oman tyttären tekemä. Se on ehkä sivuseikka, mutta se on myöskin se, mikä mua erityisesti on inspiroinut, kun mä tätä opetussarjaa on miettinyt. Tässä nimittäin Katariina Debora on esittänyt monet laulut nimenomaan Vanhan testamentin pohjalta, ja musta niissä on semmoista kiteytetty hirveän hienosti sanoma, joka mun mielestäni kannattaa jokaisen kuunnella. Eli jos halutaan ikään kuin Vanhan testamentin sanomaa viedä laulun sävelin ja laulun sanoin eteenpäin, niin tässä on mun mielestä erinomaisen hyvä esimerkki. Ja tässä on nyt kolme kappaletta, ja ensimmäinen kappale on tämän levyn kymmenes kappale, Herran henki. Missä Herran henki on, siellä on vapaus, on semmoinen keskeinen kertosae tässä Katariinan kappaleessa, ja Debi laulaa siinä nimenomaan lähtien liikkeelle siitä, että kun Herra saapuu meidän sydämiimme, niin Herra myöskin vapauttaa meidät kaikista kahleista, on ne sitten synnin kahleita tai jonkinlaisia muita kahleita, joita me voimme pitää sydämissämme, pelon kahleita tai jonkinlaisen toivottomuuden tai näköalattomuuden kahleita. Ja Jumala haluaa tehdä meidät vapaiksi. Vapauteen Kristus vapautti meidät, muotoillaan asia Galatalaiskirjeen 5. luvun alussa. Ja tätä kappaletta on syytä kuunnella tästäkin näkökulmasta käsin. Taustalla on monet Vanhan testamentin kuvat siitä, miten Herra on kykenevä auttamaan Israelia monissa ahdingoissa, ja hän on täysin vapaa ja suvereeni toimimaan. Häntä ei voi kukaan kahlita, ja kun hän päättää auttaa jotakuta, niin hän kyllä sitten myöskin etsii keinot ja löytää ne tässä meidän maailmassamme. Meidän maailma on Jumalan maailma, ja tämä Jumala on Herra, ja Herra on henki, ja missä henki on, siinä on vapaus. Kuunnellaanpa tämä kappale nyt tähän. Herra on henki, hänessä on vapaus. Herra on henki, hänessä on vapaus. Lempeä henki, lapsen kaltaisten. Lempeä henki, voiman ja rohkeuden. Hänessä on vapaus.
Näin. Te saitte kuulla uuden hengellisen kappaleen, Katariinan oman tekemän biisin. Ja nyt sitten toinen kappale, jonka mä oon tästä valinnut, on Laulujen laulu, kappale numero 3. Ja tämä Laulujen laulu on semmoinen kappale, joka on esitetty monissa häissä, esimerkiksi Katariinan ja hänen miehensä Matin häissä tämä esitettiin, ja monet muutkin on tykännyt nimenomaan tästä kappaleesta. Siinä nimittäin Laulujen laulun sanoin puhutaan rakkaudesta, joka vallitsee miehen ja naisen välillä. Laulujen laulu, joka meillä on Vanhassa testamentissa, niin tämä Laulujen laulu on semmoinen teksti, joka niin kuin tekstin, voisiko sanoa, perustasolla näyttää puhuvan siis miehen ja naisen välisestä rakkaudesta. Mutta kun tämä teksti otettiin juutalaiseen kaanoniin, juutalaisten pyhien kirjoitusten joukkoon, ja kun kristityt omivat sen myöskin tietysti, ensimmäiset kristityt olivat juutalaisia, niin he omivat sen tietysti myöskin sitten omaan raamattuunsa, niin tämä Laulujen laulu on tulkittu alusta alkaen niin, että sen varsinainen tarkoitus on ilmaista Jumalan ja Israelin tai Jeesuksen Kristuksen ja hänen seurakuntansa syvää rakkautta. Ja jos joku haluaa, niin Vanhan testamentin niin kuin näkökulman tähän, niin meillä on usein Vanhassa testamentissa kuvia siitä, miten Israel on Jumalan aviopuoliso, ja aviopuolison tulee olla kuuliainen puolisolleen eli Jumalalle ja palvella yksin häntä, ja sitten taas aviomies pitää huolta aviovaimostaan ja pelastaa sen. Ja tämä kuva näkyy usein. Meillä on Hosean kirja luvut 1-3, ehkä kaikkein parhain esimerkki. Meillä on Jeremian kirja luku 2 ja niin edelleen. Mutta sitten meillä on Uudessa testamentissa myöskin erittäin semmoinen osuva kohta, jossa näkyy, että Jumalan asettama, luomisessa asettama avioliitto miehen ja naisen välillä kuvastaa niin kuin syvä tasolla nimenomaan Kristuksen ja hänen seurakuntansa välistä yhteyttä. Meillä on Efesolaiskirjan 5. luvussa tämmöinen kohta, jossa sanotaan, että miehet rakastakaa vaimoanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi henkensä sen puolesta. Pyhittääkseen sen, hän pesi sen puhtaaksi vedellä ja sanalla, voidakseen asettaa sen eteensä kirkkaana, pyhänä ja moitteettomana, vailla tahraa, ryppyä ja virhettä. Samoin aviomiehenkin velvollisuus on rakastaa vaimoaan niin kuin omaa ruumistaan, joka rakastaa vaimoaan, rakastaa itseään. Eihän kukaan vihaa omaa ruumistaan, vaan jokainen ravitsee ja vaalii sitä. Juuri niin hoitaa Kristuskin seurakuntaansa, omaa ruumistaan, jonka jäseniä me olemme. Siksi mies jättää isänsä ja äitinsä ja liittyy vaimoonsa niin, että nämä kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä on suuri salaisuus, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Ja nyt esimerkiksi kun katolisessa teologiassa puhutaan siitä, niin tämä on kreikaksi, tämä on suuri salaisuus, mysteeri. Ja siitä tulee siis tämä ajatus, että se on niin kuin sakramentti. Eli viime kädessä avioliitto miehen ja naisen välillä nähdään niin kuin katolisessa teologiassa niin sakramentiksi juuri sen vuoksi, että se ilmentää Kristuksen ja hänen seurakuntansa välistä rakkautta. Ja siitä on viime kädessä kysymys myöskin Laulujen laulun sanotuksessa. Ja niin, kun me kuunnellaan tämä seuraava kappale Laulujen laulusta, niin on hyvä pitää mielessä silloin se, että niin tämmöisen Jumalan luoman miehen ja naisen välisen rakkauden semmoisena hienona, kauniina kuvana on Kristuksen ja seurakunnan välinen rakkaus, tai Vanhassa testamentissa siis Jumalan ja Israelin välinen rakkaus. Ja kaikki, jotka rukoilee Israelin kansan puolesta, juutalaisen kansan puolesta, niin he nimenomaan tekevät silloin sitä, mitä Jumalakin tahtoo, kun Jumalan rakkaus Israelia kohtaan pysyy ikuisesti ja se ei koskaan lopu eikä pääty. Mutta kuunnellaan nyt tämä kappale Laulujen laulusta tähän väliin.
kasvoissani. Talvi on jo mennyt, sade mennyt on. Kukat maasta nousevat, nyt laulun aika on. Oi kyyhkyseni kätköissäsi, anna kasvosi nähdä, kuulla äänesi. Nouse rakkaimpani, käy kanssani, ihanat ovat askeleesi. Nouse valittuni, armaani, suljettu puutarha, sinne töity lähteeni. Olet paratiisi, ääreen purojen, istun lepäämään ja nautin hedelmistä sen. Thank you.
Nyt ollaan päästy niin upeisiin tunnelmiin, että on vaarana, että raamatutunti lässähtää pahasti, kun mennään eteenpäin, mutta mä voin taata teille, että vielä on tulossa erinomaisen hieno kappale, jonka Katariina tai taiteilija nimeltään Debi on tehnyt psalmista 139. Ja psalmi 139 on mahtava teksti siinä, että kun usein ajatellaan, että minä ihmisenä haluan ottaa selville, kuka Jumala on, niinpä avaan Raamatun ja rupean sieltä lukemaan ja tutkimaan, kuka Jumala on. Ja vastaan tulee psalmi 139. Ja se alkaakin yllättäen näin. Herra, sinä olet minut tutkinut, sinä tunnet minut, missä olenkin, minne menenkin, sen sinä tiedät, jo kaukaa sinä näet aikeeni. Eli kuvitelkaa se, että ostatte romanin kansallisesta kirjakaupasta. Istutte sohvalle ja olette keittäneet kupin kahvia ja sitten avaatte sen romanin ja rupeatte lukemaan. Ja romani alkaa. Sinä, joka istut siinä sohvalla, kahvikupin äärellä ja olet juuri kansallisesta kirjakaupasta ostanut romanin ja luulet ja kuvittelet ymmärtäväsi tämän romanin niin kuin perusidean, olet pahasti erehtynyt, sillä sinua tarkkaillaan, toinen tutkii sinua. Niin ymmärrätte, että tämän tyyppinen niin kuin romani, joka otetaan eteen ja joka avaa yhtäkkiä tämmöisen niin kuin käsittämättömän ulottuvuuden siihen todellisuuteen, että on joku, joka tarkkaileekin minua ja joka tuntee minut. Eli jos minä etsin Jumalaa, niin on hienoa ajatella se, että Jumala on itse asiassa etsinyt ja löytänyt minut ja hän tietää ja tuntee minut tarkalleen. Ja siksi psalmi 139 on niin mahtavan valovoimainen niin kuin teologisesti, koska se osoittaa sen, että niin todellinen teologia ei ole sitä, mitä teologi saa selville Jumalasta, vaan viime kädessä teologia on juuri sitä, että niin ihminen pääsee Jumalan yhteyteen kokemaan jotakin siitä, mitä psalmin 139 kirjoittaja on kokenut. Eli hän saa tuntuman siitä, että niin Jumala näkee hänet ja on alusta alkaen, ihmisen elinpäivien alusta alkaen tiennyt päivieni luvun ja ymmärtänyt, kuka minä olen ja minne minä olen matkalla ja kuinka sitten minun elämäni jokainen päivä on kirjattu Jumalan muistiin. Ja sen takia psalmi 139 on mun mielestä semmoinen teksti, jonka ääressä meidän kannattaisi kaikkien pysähtyä. Mä voin sen verran sanoa, että jokainen, joka lukee tämän psalmin läpi, niin sitten kyllä törmää noihin jakeisiin 19-22, jossa tulee tavallaan semmoinen niin kuin aika häiritsevä semmoinen välihuomautus, kun siinä puhutaan jumalattomista ja sitten pyydetään Jumalaa kostamaan jumalattomille. Ja nämä jakeethan usein poistetaan, kun tätä tekstiä luetaan esimerkiksi hartauksissa. Ja tulette huomaamaan, että myöskin Debi tässä seuraavassa laulussa ei viittaa näihin jakeisiin lainkaan. Mutta mä olen todennut, että psalmi 139 voi myöskin olla hirmuisen tärkeä sellaisille ihmisille, jotka on joskus kokeneet jotakin todella pahaa omassa elämässään. Ei meidän tarvitse ajatella kuin jotakin ihmistä, joka esimerkiksi on joutunut näkemään, kuinka vihollinen tuhoaa hänen lapsensa ja perheensä, vie hänet keskitysleiriin ja sitten siinä tuskassaan hän pystyy sanoittamaan niin kuin Jumalan kaipuunsa tällä kauniilla psalmin 139 sanotuksella ja myöskin luovuttamaan Jumalan käsiin sen, että Jumalalla on valta myöskin pistää pahalle piste ja lopettaa pahan voittokulku. Ja tässä merkityksessä niin meidän ei kannata niin kuin turhaan ja väärällä tavalla loukkaantua vanhan testamentin psalmeihin, koska monet niistä on kirjoitettu tai ainakin monet niistä on sitten luettu myöskin kriisiaikoina. No nyt tästä näkökulmasta ei kannata nyt tässä yhteydessä puhua enempää, vaan meidän kannattaa hiljentyä tämän psalmin luottavaiseen hienoon teologiaan
jossa todetaan esimerkiksi näin: minä olen suuri ihme ja kiitän sinua siitä. Ihmeellisiä ovat sinun tekosi, minä tiedän sen. Minä olen saanut hahmoni näkymättömissä, muotoni kuin syvällä maan alla, mutta sinulta ei pieninkään luuni ole salassa. Sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ja sitten vielä psalmi päättyy: tutki minut Jumala, katso sydämeeni, koettele minua, katso ajatuksiani. Katso, olenko vieraalla, väärällä tiellä, ja ohjaa minut ikiaikojen tielle. Nyt kuunnellaan tähän loppuun tämä psalmi 139, ja se sopii myöskin hienosti tämmöiseksi rukoukseksi, jossa me pyydetään Jumalan, kaikkivaltiaan Jumalan, hyvää ohjausta meidän elämäämme ja meidän rakkaiden elämään. Päätetään tämä tähän seuraavaan Debin lauluun. Kaiken kirjasi sä taitoit muotoilla.
kiitän sua, Herra.